Heippa kaikille! Hei, tänään ajattelin lähteä pelailemaan jälleen Brookhaven RPtä. Tuu ihmeessä mukaan. Tää on saanut päivitystä tällaisen häkkeribeissin ja multa oli tosi paljon pyydetty tätä Brookhavenia, niin on aina kiva tehdä näitä roolipelejä, niin tuu ihmeessä mukaan ja jos tykkäät, laita tykkäys tilaa kanava. Oho, onpas nämä painavat nämä kauppakassit. Täytyy purkaa nää. Äiti! Tuo mulle jotain syötävää! Oota vähän hei! Mä just vasta hain pizzaa! Haluatko pizzaa? Joo, se kelpaa. Hei Marko, mulla olisi vähän asiaa sulle. Mitä nyt, äiti? En mä niinku jaksa nyt mitään tollasi. Anna mulle se pizzapala. Hei, nyt vähän kuule respektiä äitille. Vai mitä se sanotaan? Hei mä oon vähän miettinyt tässä näin. Sä oot jo 18-vuotias. Niin en mä tiedä mitä mä tän sanoisin. No sano vaan, äiti. No sun... Mä oon miettinyt sellaista, että sun pitäisi varmaan ehkä... Ehkä etsiä itsellesi jonkinlainen työpaikka ja koti. Miten niin? No, en mä halua pahalla tarkoita, mutta musta tuntuu, että sun pitäisi vähän itsenäistyä. Mä tuon sulle leipiä tänne sänkyyn ja silleen. Äiti, oot sä hylkäämässä mut? En mä oo hylkäämässä sua, mut kato, sulle tuli joku kirja tänne kotiin. Avaappas toi. Mikä se on? Tää on joku puolustusvoimat. Niinpä. Avaa vaan. Katsotaan yhdessä. Äiti. Tää on mulle kutsu armeijaa. On vai? Okei. Sehän on hieno homma. Siitä se alkaa. Haluutsä mennä? Haluun. Mutta äiti. Se tarkoittaa, että mä en oo enää kotona ollenkaan, tiiätsä. Älä nytte. Ei, kyllä me nähdään sut ja sulla on niitä viikonloppuvapaita. Äiti, eikä. Mitäs me nähdäänkään? Niinpä, mitä me jos emme me nähdäänkään, äiti. Ei, meidän täytyy nyt ryhdistäytyä yhdessä. Mutta toihan oli hieno homma. Tästä se lähtee. Hyvä, Marko. Hei, mä tiedän. Tuu, mennään katsoa tänne tietsikalle. Mitä sä tarkoitat, äiti? No mä ajattelin vähän sellaista, että katsotaan onko täällä jotain hyviä työpaikkoja ja vaikka sulla on jotain kivaa pikku kaksiota tai yksiota. Ihan miten vaan. Kato, sieltä löytyy. Okei, äiti. Mun täytyy nyt lähteä töihin. Nähdään myöhemmin. Hyvää koulupäivää. Mitä mä nyt teen? En mä nyt pysty mitenkään asuu yksinä. Mä oonhan tottunut äitin seuraa. Ja armeijakin vielä. Ei vitsi, mun täytyy lähteä nyt kouluun. Mika vuos, se on tärkeä. Marko! Onks sulla esitys siellä menossa? En kuope. Joo. Anteeksi, että mä häiritsen. Oot sä harjoittelemassa noihin esityksiin? Loppuesitys. Olen. Okei, mulla olisi vaan ollut sulle vähän tärkeät asiaa. Liittyen sun kokeeseen. Anna palaa vaan. Mä voin katsoa sun vuorosanoja. Ilmaisutaidon OP ei taida olla nyt paikalla. Ei se oo paikalla. Anna mennä. Ihan rohkeasti vaan. Anna mennä. Ei tarvii jännittää. Ei taida lähteä nyt oikein vai? Ei oikein OP lähde nyt. Mulla on niin paljon murheita. Vaksin verhot. Mikä sulla on? Sä voit kertoa mulle siitä. Odota. Voi raukkaa. Marko, tuu tonne mun enkun luokkaan, mulla on muutenkin sulle asiaa, niin kun sä oot itses kasattu, niin jutellaan vähän se. Liittyen sun arvosanoihin. Pysyt sä kasassa? Pysyn. Joo, okei. Tää kuulostaa hyvältä. Kaikki on tosi motivoituneita, kun ne kuulee tän näin, tästä näin. Ope, mä oon täällä. Marko! Käy vaan istu tuon sun penkkiin. Niin katellaan sit. Oota, mä otan noin paperit vaan esiin. Okei. Tässä tää on. Tää on sun viimeisin enkun koe. 5+. Tää ei mennyt kauhean hyvin. Vai mitä sä oot ite mieltä tästä? Oot sä tyytyväinen? No en mä Ope oo kyllä tyytyväinen. Mun pitäisi jotenkin päästä johonkin duunipaikkoihin. Äiti haluais. Ajaa. Sä voit uusia tän kyllä. Mä voin antaa sulle varmaa aikaa. Onks jotain muita huolia? Sä voit kyllä kertoa niistä.
Tai sitten jollekin muulle. Ei oo. Okei, mä lähden nyt. Ope. On mulle ehkä sittenkin asiaa. Voit sä vähän auttaa mua? No, sano vaan mitä tarkoitat. No, mä tiedän oikein. Sä et oo ehkä oikee tyyppi tähän näistä, paitsi sä oot muutenkin niin nuori ja sijainen. Ei sillä oo mitään väliä. Sä voit kertoa, mennään syömään. No, okei. Eli siis sä tarvisit työpaikan ja sit sä tarvit uuden kodin vai? No mut hei, kyllähän se sujuu kyllä. Mä voin auttaa vaikka etsimään koulukoneelta. No niin, Ope, täällä mä nyt asun. No ei mikään ihme, että sä et oo tehnyt noita tehtäviä. Eihän sulla ole läppäriikään mahdollisuutta ladata. Ei ookaan. On ollut vähän vaikeat ajat. Mä näen. Mitäs jos me hankittais sulle mieluummin hotellihuone? Mä voin vaikka vähän jeesii. Ihan totta. Ethän sä nyt voi täällä asua. Mitä sä oikein luet? Häh? Puhut sä mulle? Puhu. Mitä sä luet? En mä tiedä, tää on joku kirja jostain Shakespeareista tai jostain, mä tiedä. Sellaisia kun sä lueskelet. Mulla on sulle tarjous. Häh? En mä edes tunne sua. Sä oot siitä naapuriluokalta, eikö sokki? Olen. Mä oon Elli. Haluisit sä työpaika? Mä kuulin, että sä oot työtä vailla. Ja se on aika kiva pikku homma. Sit saa aika hyvät massitkin. Ei tarvitse asua kadulla enää. Mitä sanot? Oi joo. No, en mä kysy sun mielipidettä. Sä tulet mun mukaan. Mikä typerys. Vihdoinkin mä löysin sopiva tyypi. Katos tätä. Kohta päästä hommiin. Kohta päästä laittaa uuteen uskoon koulun koneet. Se järjestelmä on aika surkea. Mä haluan päästä käsiksi niihin numeroihin ja kaikkeen. Sä saat auttaa mua. Vitsi sä painat paljon. Mun täytyy heittää sut johonkin. Mut joo, tältä tää nyt näyttää. Miksi sä teet tän näin? Sä oot sitonut mun kädetkin. Pakkohan mun oli. Sä olisit lähtenyt muuten haneen. Etkä sä saa lähteä mihinkään. Onks sun jano? Meillä on kokista täällä näin. Mä oon ostanut tänne automaatin. Mitä sä haluut? En mä halua mitään, mä haluun pois täältä. Päästä mut vapaaks. En varmaan päästä. Tai kyllä mä voin päästä sut sen jälkeen, kun sä oot tehnyt tää homma. Kantsii tehdä oikeesti. Mä arvelin, että sä oot julma tyyppi, mutta et sä oot näin julma tyyppi. Älä selitä. Ei sun tarvi mitään muuta kuin kirjautua koneelle. Kato, tässä on tää järjestelmä. Tää on tää koulujärjestelmä. Mä en tajuu tästä oikeesti yhtään mitään. No ei mikään ihme. Et on mikään älyllä vuorattu. No en ookaan. Mut onneksi sä oot. Ja sä meet nyt mun koulukoneelle. Mulla on salasanat ja kaikki. Päästä nyt mun vapaaksi oikeesti. Tää on ihan pelleily. Niin mä päästäkin. Noni. No, mitäs se sujuu? Tuleeko siitä mitään? Mä haluun nähdä, mitä arvosanoja se Ope on laittanut mulle. Mä varmaan mä nyt sinne näin nopeen pääsen, justhan mä vasta kirjauduin sinne. Okei, no yritän nyt nopeasti. Mä en jaksa kato odottaa yhtään. Mulla on vähän kiireet muitakin. Mun täytyy käydä ostaa yhtiin meikkejä tänään. Aha. Näet sä niit? Mä tarvin ne kovalevyt. En mä tiedä, mitä ne on. Onks värillä väliä? Unohda koko juttu. Mä hoidan tää itse. Kato, mun mutsi leipo mulle vohveleita. No tosi kiva, saaks mäkin? Et saa, tää oli viimeinen. En mä voi antaa enempää. Hei, ihan oikeesti nyt. Et sä nyt voi päästää mut vaan vapaaksi. Tää on ihan siis oikeesti typeryyden huipentuma. Ei tietenkään voi päästää. Hei! Mitä sä oikein teit? Tuhasit sä nää koneet? Oh my god! Se räjähti se kone! Mitä sä oot mennyt tekemään? Sä oot ihan oikeesti... Sä oot järjetön tunari! Siitä saat, kun menit pyytämään apua tällaiseen pellehommaan. Et sä voi tehdä tätä näin. Korjaa se heti! Mä en päästä sua ikinä vapaaksi. No en mä nyt voi enää sille mitään tehdä. Se savuttaa jo niin pahasti. Ne on kuule mennyttä noin sun konees. Eikä! Ne räjähtää lisää!
Mitä tässä nyt tapahtuu? Mistä mä tiedän? En mä kyllä tätä tehnyt tahallani. Sä annoit mulle jotain vääriä levykkeitä. Mä pistin ne vääriin reikiin. Etkä! Hei oikeesti. Siis susta et mitään hyötyä tässä hommassa. Okei, mä lähden menemään sitten. Sä saat jäädä tänne oma onnen nojaa. Hoida itse tää sotkus. Ittehän tän aiheutit. Et sä voi tehdä näin. Et lähde mihinkään. Varmasti lähden. Ja mä en tuo vaan noit sun käsirautoja tai mitä ne onkaan. Nää on narut. Avaat ne nytte. Et sä voi jättää mua tänne. Kato vaan. Ei sitten. Mua ei kiinnosta yhtään, mitä sulle käy. Heippa! Tuu takaisin, mun pitää päästä armeijaan! Marko on kadoksissa. Mä en tiedä, mihin se on oikein mennyt. Hetkinen. Anteeksi, mitä? Olis toi mun sisko? Ei voi olla totta. Mitä se on taas keksinyt? Elli. Mitä ihmettä? Ei se poika oo täällä. Mihin se on voinut mennä? Sitten ei oo kuullut koulussa mitä. Miks mun sisko juoksi tuolla noin? Sen on pakko liittyä tähän jotenkin. Se on ihan hirveä gangsta. Okei, mun täytyy löytää Marko. Mikä paikka tää on? Mä en tällaista ole huomannut. Mikä tää savu on? Häh? Tää on tulessa. Marko! Marko, odota vähän. Mä tuun auttamaan. Mä etin polovaruttimen. Ei kun siis mikä se on? Ota nopeesti se. Sammuta se tuli. Joo, mä yritän. Mun siskos pyys mua häkkäämään. Mä arvasin, että se liittyy tähän. Odota vähän. Mä sammutan äkkiä tän. Miksi tää sammu? Siitä on teho loppu. Auta äkkiä mua. Okei. Mitä sä haluat, mä teen? Mene tuohon tietokoneelle. Kato. Se on alkanut jo tekee sitä. Siinä lukee access granted. Apua. Odota vähän. Mun täytyy estää se nopeesti. On nopee. Me voidaan kuolla häkämyrkytykseen. Mä tiedän. Odota vähän. Mä kirjaudun nopeesti. Se on jo kirjautuneena. Estä se. Mä sain se estetty. Okei. Nyt me lähdetään. Hyvä. Mä en enää pysy jaloillani. Mä näen sen. Onks täällä jotain muuta, mitä pitää säästää? Meidät! Lähdetään menemään nyt täältä! Okei. Se oli mun ilkeä sisko. Onks se sun sisko, se Elli? On se. Joo, se Elli on mun sisko. Se on mun pikkusisko. Me ollaan kaksosia. Tai mä synnyin sitä minuuttia ennen. Se on mun kaksossisko. Ajaa. Mut hei, sä oot nyt vähän paremmas jamas ilmeisesti. Mun täytyy lähteä koululle korjaa kokeita. Se on niin paljon tärkeämpää. Mä lähden nyt tästä näin. Moido! Ai vitsi, mun päähän sattuu. Ihan sikan sattuu. Toi pinni painosta koko ajan. Okei, nyt mun täytyy kyllä lähteä. En mä voi jäädä tänne koululle. Jos mun sisko saa tietää, mitä mä oikein touhusin. En mä ainakaan mun arvosanoja tälleen saa ylös. Mihin mä nyt mee oikein? Hei, mä mene tonne. Mun täytyy lähteä haneen täältä. Apua oikeesti, mihin mä nyt menin? En mä tiedä mihin. Miten tää saa alas? Hei, apua! Auttakaa! Hei! Äiti! Ai kato vaan. Mitäs sulle kuuluu? Mitäs tässä? Mullahan oli se uusi miesystävä, mutta se jätti mut ja se jätti sen auton ja hienon kämpön mulle. Mitäs? Oi kamala, sä oot ihan niinku kasvanut. Sullahan on armeijavaatteet. Joo, mä sain nää nytte. Oi, että mulla oli kauhea ikävä. Haluatko tulla takas kotiin asumaan? Mä asun nykyään tässä. En mä tiedä, äiti. Mä luulen, mä pärjään jo itsekseni. Pärjäätkö? Ihana kuulla. Mitä sulle muuten kävi? En mä tiedä, joku mun luokkalainen niinku nappas mut. Se löi mua ja sit se kidnappas. Ihan totta. Kuka se oli? Se oli mun viereinen luokkalainen Elli. Ai jaa. No mitä sit tapahtu? No ei sit mitään, mä tiedän mihin se oikein häipy. Se halus mä häkkään koulun koneet. Okei, mä kirjoitan taas tän saman tekstin, minkä mä kirjoitan joka päivä tänne näin. Okei, se on tossa. Ei ope! Ope! Mitä, Marko? Oot sä sinä? Hei, moi!
Mitäs ihme, että sullahan on armeijavaatteet hankittuna. Joo, niin onkin. Ootsä päässyt armeija? No en mä vielä oo, mut mä aloitan nyt tässä näin. Hei, kiitti tosi paljon kaikista jeesistä. Mä asun nyt siellä hotellissa. Ai joo, okei. Ja mitäs sun sisko oikee? Tiedätkö mitä sille kävi? En mä tiedä. Mä epäilen, että se on kyllä ihan hyvin pärjännyt tässä sen jälkeen. Mä yritän saada siihen yhteyden, mutta se on ollut vähän vaikeeta. Sillä ei vissi ole puhelin auki ollenkaan. En mä tiedä, missä se menee tällä hetkellä. Ai jaa. No, ei se ainakaan koulun koneet lähellä varmaan ole. No ei se varmaan olekaan.